kyllä mä sanon sulle, sisko Orvokki, mun oma ystäväni, et ei tää naimisisolo ole mitenkään herkku eikä helppo. Kyllä mä en mä sano, ettenkö mä kadehdi sua, koska tota niin, sä vaan tolleen vapaana saat kulkea ravintoloissa tuolla Elitessä, tuoda mihinkin kotiin niin paljon kuin haluat. Elitestä mulla tulikin mieleen, mä eilen kuulin siellä yhdeltä kaverilta semmosen jutun, että mikä on Muhammed Alin iskulause, näin se meni. En mä voi tollasta tietää, hei. Kerta vedolla, verta kedolla, eikö se ollut hyvä? Mä nauroin niin, että mulla lirahti oikein kuset housuihin, kun mulla on niitä pidätysongelmia. En mä ymmärtänyt oikein tota. Mä voisin... Hei, anteeksi. No. Nippe kuule. Nippe. Me ollaan istuttu tässä jo aikamme ja mitään ei ole tuotu pöytään. Ne tuo nyt jotain visseä vähän. Aika pitkä tovi on oltu täällä jo ihan kuivin suin. Kyllä mä näin, että sä olit ihan kännis. No niin, mä olenkin. Jaha. Mitään viitti edes kiittää tää tota, on... kun niin kauhean ite juonut näistä osan jo. No on ihan lämmin. Kyllä mä sanoin just tän takia. Kuule, arvaa, mä olin sit vielä Turus eilen. No mitä niin nyt siellä sitten? Mä kuulin tämmösen jutun siltä Taimilta, joka asui ennen Töölönlahden. Siinä kävi niitä pulujakin siellä myrkyttämässä. Myrkytti, mä muistan. Joo, niitä hirveä juttu. Se kertoi tämmösen jutun, että mitä tarkoittaa I'm only asking. En mä voi. Sä et arvaa. En arvaa, älä nyt. Se tarkoittaa niin, että olen vain perse kuningas, eikö se ole hirveä? Siis kuningas, kyllä, perse. Perse kuningas. Hei Nippe, ihan totta. Nyt kyllä mä kohta ihan suutun. Tää on ihan lämmin tää visse, hei. Juokses nyt tänne vaan. Anteeks hirveesti. Käynyt vaihtaa nopeesti, hirveen hidas mies. Kiva permanentti silloin kyllä. Mut päästään on myös hidas. On varmaan voimat sen uskon. Voimat menee noihin kikkaroihin. Kauhee kaveri, no. Kuule, arvaa, mä kuulin vielä tämmösen, mä olin kerhotilois, niin tämmösen jutun, että tota, et, minkä takia turkulaiset ei uskalla juoda, oliko se tuore mehu, kyllä joo. No sano nyt sit, kun haluut. Kun siinä lukee, siinä purkissa, että ravistettava omas kakas. Voit se kuvitella? Omas kakas. Kyllä, kyllä. Kato, kun siinä lukee. Kakassa. No niin, kato, kun siinä on ruotsiksi. Kuulit sä Nippe? Nipelt jää aina kuule sellaiset jäljet vessaan. Sen takia mä sen siivoojankin hankin. Hei Nippe kuule! Nyt on semmonen homma, että me lähdetään sisko Orvokin kanssa ravintolaan bailaa. Niin lähde täältä sit jonnekin yöksi. Mene vaikka äitilles tai jonnekin hotelliin. Maksat itse. Me tuodaan jatkoporukoita tänne varmaan. Joo, tuodaan ihan takua porukkaa. Kato, frendejä. Niin et voi olla täällä. Ja Anja sä laitat valmiin. Ja laita sit petejä tonne vieraishuoneisiin, et saavat jäädä yöksi, jos ja mulle ne vaipat otetaan siihen viereen. Joo, ja jo, hänelle vaipat ja mun vaipat kanssa. Tietääkö se edes, piippu, missä ne onko on? Se mun piippu siellä mun hammasharjan vieressä veskes vai? Eliteen. Piilota pullo, kato viimeksi, mut heitettiin ulos sieltä, kun mä olin niin hirveet lärvet. Menes, nyt mä jaksat täällä koko päivää kökkiittää. Mulla on kyllä kaapis yks kossu, jos haluut. Mä otan siellä sitten vaan napsuun.